Tämä lyhyt lempeysmeditaatio on tarkoitettu vahvistamaan tervettä itserakkautta, oman itsensä arvostamista ja hyväksymistä juuri sellaisena. Voit kuunnella tämän milloin tahansa, kun haluat vastaanottaa lempeää huomiota ja arvostusta ja muistuttaa itseäsi siitä, että minä riitän ja minua rakastetaan juuri sellaisena kuin olen. Ota siis itsellesi mahdollisimman lempeä asento. Voit käydä vaikka sohvalle loikoilemaan tai rentoutua nojatuolissa. Sulje silmät ja ota muutama syvä hengitys nenän kautta sisään ja ulos. Voit kuvitella, miten päästät ulos hengityksellä irti kaikesta turhasta ja laskeudut lempeästi alustan kannateltavaksi. Nyt saat vain olla ja ottaa vastaan. Hiero sitten kämmeniä hetken aikaa kevyesti yhteen rintakehän edessä. Tunne lämpö kämmenissä ja aseta kädet lempeästi keskelle rintakehää sydämen alueelle. Tunne, miten kämmenet kevyesti kohoilevat hengityksesi tahtiin. Sun ei tarvitse muuttaa mitään, vaan huomata, mihin tahtiin hengityksesi soljuu juuri nyt. Vie sitten huomiosi kämmenten alle omaan sydänkeskukseesi. Voitko tuntea sydämesi sykkeen kämmeniä vasten? Huomaatko, millaiseen täydellisen uniikkiin tahtiin oma sydämesi lyö? Miten vahvana ja lempeänä elämä sykkii sinussa joka hetki, ilman että sun tarvitsee tehdä mitään muuta kuin vain kokea ja vastaanottaa. Suuntaa sitten hengityksesi suoraan sydämeesi. Kuvittele, miten jokainen sisäänhengitys täyttää sydämesi lempeydellä, kiitollisuudella ja rakastavalla arvostuksella. Ja miten jokainen uloshengitys lempeästi pehmentää sydäntä vastaanottamaan yhä enemmän. Hengitä sisään lempeyttä ja hyväksyntää omalle sydämelle. Ja puhalla ulos kaikki turhat vaatimukset. Hengitä sisään kirkasta kiitollisuutta elämästä. Ja puhalla ulos kaikki, mikä ei ole totta. Hengitä sisään rakastavaa arvostusta omalle sydämelle. Ja puhalla ulos kaikki mielen luomat esteet ja rajoitukset. Kun hengittelet näin omaan tahtiin, voit huomata,
miten sydämesi välittömästi tunnistaa lempeyden, kiitollisuuden ja rakastavan arvostuksen tunteet. Ne kaikki ovat jo sydämessäsi ja sinussa. Omalla huomiollasi vain valaiset ja vahvistat niitä. Sano vielä lopuksi itsellesi mielessäsi: minä riitän ja minua rakastetaan. Sydämeni ja elämäni rakastaa minua. Minä riitän ja minua rakastetaan. Sydämeni ja elämäni rakastaa minua. Minä riitän ja minua rakastetaan. Sydämeni ja elämäni rakastaa minua. Ota lopuksi muutama syvä hengitys ja tunne taas alusta kehoasi vasten. Huomaa vielä, miltä kehossasi ja mielessäsi tuntuu nyt. Onko jokin muuttunut? Liikuttele sitten kehoa lempeästi takaisin tähän hetkeen ja availe silmät hitaasti omaan tahtiin.